Olemme täällä Suosiolan voimalaitoksella ja ilmeisesti tänne on pesiytynyt nyt asumaan vierasperäinen laji. Valtava, ehkä hieman pelottavakin eläin. Kysymme nyt työntekijöiltä, millaisia havaintoja tästä eläimestä on nähty. Joo, eli meillä on nyt täällä sellainen ongelma ilmennyt, että täällä on joku outo eläin liikkuu täällä alueella. Tuolta se on tullut ilmeisesti, koska siinä näkyy jätöksiä ja se on syönytkin matkalla ilmeisesti jotain. Ja näitä jätöksiä löytyy täältä alueelta todella paljon, niin olemme keränneet ne tänne varastoon, ettei niihin kukaan kompastu ja telo itseään. Sinulla oli siitä kuva. Joo, minä sain siitä otettua kuvan, mutta kun selkäni käänsin, niin se karkasi, enkä nähnyt paremmin mikä se oli. Että nyt tarvitsisimme vinkkiä, mikä se saattaisi olla. Pelottiko? No ehkä vähän. Kaikenpäs kyllä sinä olet huolestunut. Kyllä, tää on muodostunut pieneksi ongelmaksi, kun meillä menee kaikki työaika tuohon noiden palleroiden keräilyyn tuolta pihalta. Tänne me on ne sitten kasattu. Mitä näille tehdä? No se onkin ongelma, että jotenkinhan on pakko hyödyntää, että ei me oikein tiedä, mihin nämä voidaan laittaa. Me ollaan nyt tässä mietitty erilaisia käyttökohteita tälle papanalle ja olisiko yksi vaihtoehto sitten vaikka kun pääsiäinenkin on tulossa, niin myytäisiin näitä sitten vaikka makeisina. Tai olisiko tää sitten kuinka proteiinipitoista, että saisiko tästä niin terveellisen ruoankin ihan tekastua. Halo? Jaa, metsälannoitteeksi Posiolla. No sehän kuulostaa hyvältä idealta. Me tuomme sen sinne. Onko eläin tarkoitus pyydystää ja kenties hävittää? No se vähän riippuu, että minkälainen elukka se on, että voiko se vaikka paistaa nuotiolla sitten.